Ja näin on Burnikset otettu. Kiekosella jää tuolla Plymouth Dustarilla. Lasse Mätälä Dodge Dartti alla. Sieltä lähtölupa lähettäjältä. Ja kuljettajat siirtyvät tuohon lähtövaloihin. Kiekoselle turvatuvan reaktio 0.012. On lampulla selkeästi nopeampi kuin Lasse Mättö, jolla on reaktio 0.257. Kiekosella jää 9.715, parantaa parasta aikaa tälle viikonlopulle. Mutta niin tekee myös Lasse Mättö ja itselleen 9.744. Tällä hetkellä Kiekosella on lajittelullista